Talossamme lamput sammuu, autioituneita huoneet ovat yksi kerrallaan. Sängyn laitamilla hiljaa nuokkuu kaksi uupunutta onnellisia vain unissaan. Mä annan sut pois, mä päästän sut pois, vaikka sattuu. Sä annat mut pois, sä päästät mut pois, kaikkeen tottuu. Hymyillään vaan ei oo muutakaan enää antaa. Luovutaan toisistamme hiljaa. Aina liikaa, lupasin mä korjaan kaiken.